Tervetuloa apteekeille suunnatun riskilääkkeiden itsearviointityökalun ohjevideoon. Tässä videossa näytämme, miten voit arvioida ja kehittää apteekkisi lääkitysturvallisuutta käytännössä. Itsearviointityökalu auttaa tunnistamaan riskilääkkeiden käsittelyyn liittyviä riskejä ja vahvuuksia. Sen avulla apteekki voi parantaa lääkitysturvallisuutta ja yhtenäistää toimintatapojaan. Työkalu sisältää useita osa-alueita, jotka kattavat riskilääkkeiden tunnistamisen, säilytyksen, käsittelyn ja neuvonnan. Arviointi etenee 4 vaiheessa. Ensimmäinen vaihe. Apteekissa nimetään vastuuhenkilö, esimerkiksi lääkitysturvallisuusvastaava. Hän kokoaa arviointiryhmän, johon kuuluu 2 tai 3 jäsentä eri ammattiryhmistä. Toinen vaihe. Jokainen arviointiryhmän jäsen käy läpi itsearviointityökalun väittämät itsenäisesti ja arvioi, miten ne toteutuvat apteekin toiminnassa. Kolmas vaihe. Ryhmä kokoontuu yhteiseen keskusteluun. Eriävät näkemykset käydään läpi ja vastauksista haetaan yhteinen näkemys. Keskustelun pohjalta vastuuhenkilö laatii kehittämissuunnitelman ja aikataulun sen toteuttamiselle. Viimeinen vaihe. Vastuuhenkilö kokoaa yhteiset vastaukset sähköiseen alustaan. Linkki arviointialustaan löytyy videon alta. Kiitos, että kehität apteekkisi lääkitysturvallisuutta. Jokainen arviointi on askel kohti turvallisempaa lääkehoitoa ja parempaa palvelua. Turvallinen lääkehoito alkaa apteekista.